Moi! Mun nimi on Liisa Niskakangas ja mä työskentelen Unijunassa unikonsulttina. Mä kerron tässä videolla vähän siitä, mitkä tekijät vaikuttaa siihen, että onnistuuko unikoulu vai ei. Ensiksi kannattaa miettiä sitä, että mitä sillä unikoululla haluaa saavuttaa. Haluaako pelkästään saavuttaa sen, että lapsi oppii nukahtamaan illalla itsenäisesti sänkyyn, vai onko ehkä tarpeen vaikuttaa myös siihen, mitä yöheräilyllä tapahtuu. Halutaanko esimerkiksi yösyötöistä luopua tai niitä vähentää? Halutaanko tehdä muutoksia perheen nukkumisjärjestelyihin tai johonkin muuhun? Lisäksi pitää miettiä, että onko tällä hetkellä oikeasti valmis tekemään niitä muutoksia. Eli unikoulu on vähän samanlainen kuin mikä tahansa elämänmuutos. Eli jos ei ole oikeasti valmis tekemään muutoksia ja jos siihen ei ole motivaatiota just nyt, niin silloin voi olla parempi odottaa sellaista hetkeä, kun on oikeasti valmis muuttamaan omaa toimintaansa. On myös tosi tärkeää, että molemmat vanhemmat olisivat samaa mieltä siitä, että lapsen unitapoja lähdetään muuttamaan. Tällöin siinä paljon todennäköisemmin onnistuu ja se on helpompaa kaikille. Eli kannattaa miettiä, että mikä se on se just teille sopiva tapa pitää unikoulua ja että miten se perheen sisäinen työnjako siinä menee. Voi ihan hyvin vuorotella unikoulun pidossa tai sitten toinen voi ottaa varsinkin alusta päävastuun siinä. Mutta ennen kaikkea merkityksellisintä on se, että molemmat vanhemmat on sen ajatuksen takana, vaikka toisella olisikin sitten siitä käytännön toteuttamisesta se päävastuu. On myös tärkeää, että unikoulu ajoittuu järkevään ajankohtaan. Eli ensinnäkin olisi hyvä, että se on sellainen, mikä on lapselle hyvä aika. Eli ei kannata aloittaa silloin, jos on just joku suuri elämänmuutos käynnissä, esimerkiksi kokopäivähoidon aloitus tai muutto tai sisaruksen syntymä. Ja joskus, jos on joku oikein paha eroahdistuspiikki käynnissä, niin voi olla järkevämpää odottaa, että se menee siitä ohi. Tai jos näyttää, että lapsi on just oppimassa jonkun uuden taidon, niin voi olla järkevää odottaa hieman. Lisäksi olisi hyvä, että perheellä olisi jonkin aikaa tiedossa sellaista niin sanottua normaalia arkea. Eli kannattaa katsoa, että kalenterissa olisi pari viikkoa tyhjää ja siinä kohtaa sitten aloittaa se unikoulu. Näin ne uudet unitavat ei joudu ihan heti koetukselle, jos tiedossa on jotain matkaa tai muuta semmoista. Ja tuntuu, että monet haluaa aloittaa esimerkiksi perjantaina, jolloin sitten ehkä ne vaikeimmat illat ja yöt ajoittuu siihen viikonloppuun ja voi vähän ehkä sitten levätä kenties viikonloppuna. Mutta sellaista niin kuin täydellistä hetkiä lapsiperheessä harvoin ehkä tulee, joten joskus sitten vaan pitää päättää, että nyt aloitetaan.